Hyvää iltapäivää teille kaikille ja mä puhun eläinten tunteista. Se voi sinänsä tuntua hyvin yksinkertaiselta aiheelta. Me jokainen on nähnyt koiria, jolle ole oma koiraa tai ei ole silittänyt, niin ainakin kun kaupungin kaduilla kulkee, niin aina joskus on tietää, mikä on koira, siis ihan omin silmin on sen havainnut. Sitten jos on yhtään pidempään seurannut koiria, niin koiran omistajat ainakin ovat havainneet monenlaisia tunteita omista eläimistään. Ja kuitenkin niin kuin tämä varsinainen tiedeyhteisö, jota mäkin edustan tässä, niin tiedeyhteisö on ollut epäileväinen eläinten tunteista hyvin pitkään. Että oikeastaan viimeisen 10 vuoden aikana tiedeyhteisö on ruvennut noin yleisesti hyväksymään, että eläimillä on tunteita. Ja siitä mä nyt puhun sitten vähän, että miten on tutkittu ja mitä on saatu selville. No ensiksi voi tietysti lähteä pohtimaan sitä, että miksi näitä tunteita yleensä on olemassa, koska mikään eliöissä ei ole oikeastaan niin kuin tarpeetonta, että evoluution aikana, kun eri eläinlajit on kehittynyt, niin sieltä sellaiset tarpeettomat ominaisuudet on pudonnut pois ja tarpeelliset on sitten jäänyt jäljelle ja on kehittynyt uusia tarpeellisia ominaisuuksia. Niin tunteet on olemassa sitä varten, että ne ohjaavat toimintaa. Et jos meillä ollaan töissä ja pitää joku ikävä asia kertoa meidän pomolle, niin kun se pomoa lähestyy, jos hän on niin kuin todella vihaisen tai huonotuulisen näköinen, me tiedetään se jo pelkästään kun katsomalta häntä kerran ja ehkä sitten siirrämme sen ikävän asian kertomisen seuraavaan päivään. Ja ihan samalla tavalla koirat, kun ne katsovat muita koiria, joko samassa perheessä asuvia tai sitten ihan vieraita koiria kaduilla, niin koiratkin seuraavat toisten koirien ilmeitä ja samalla tavalla kuin ihmiset, niin sitten reagoivat eri tavalla sen perusteella, miltä se vastaan tuleva koira näyttää. Eli jos se näyttää vihaiselta, niin koira ei ehkä lähestykään sitä, tai sitten se menee varovasti tai oikeastaan muuttaa niin kuin koko sitä kulkusuuntaansa. Tuolla jossain koirien leikkipuistoissahan, missä koirat juoksee vapaana, niin näitä erilaisia käytöstapoja voi havaita. Eli tunteet ohjaa sitä meidän päivittäistä toimintaamme ja sen lisäksi ne helpottaa meidän sopeutumista siihen ympäristöön. Ja tällä perusteella niin olisi jotenkin outoa ajatella, että eläimiltä puuttuisi tämmöinen toimintaa ja sopeutumista helpottava ominaisuus. Mutta kuten jo sanoin, niin tällä hetkellä tiedeyhteisö lähtee siitä, että eläimillä on tunteita, mutta mä nyt sitten minkälaisia, niin siitä sitten tässä vielä vähän enemmän. Mutta nyt tässä on 2 tämmöistä kasvoemojia kuvassa. Mä olen itse piirtänyt ne, sen takia ne on epäsymmetrisiä. Niillä on 2 tarkoitusta tässä. Tämä vasemmalla puolella oleva, niin tämä hymyilevä on sitä varten, että se kertoo, että on olemassa siis positiivisia tunteita, ja sitten tämä toinen suu alaspäin oleva kuva muistuttaa siitä, että on negatiivisia tunteita. Eli meillä on 2 tunteita, positiivisia ja negatiivisia, ja näitä näin on myös eläimillä. Se toinen asia, mikä näihin emojiin liittyy tässä, on se, että nämähän on oikeastaan kasvokuvia, ja siis kasvot ilmaisevat tunteita. Se on näin kovin yksinkertaista, ja me kun katsomme joko ihan tuttuja ihmisiä tai vieraitakin, niin heidän kasvoistaan me oikeastaan nähdään paljon sitä, että minkälainen heidän mielentilansa on. Ja mitä paremmin ihmisen tuntee, niin sitä, voisiko sanoa, pienemmät tunnevivahteet näkyy näiltä kasvoilta. Miten sitten ihmisien tunteita on tutkittu tähän saakka? No ihmisiltä kysytään yleensä, että miltä sinusta tuntuu, ja ihminen siis verbaalisesti kertoo, mikä on hänen tunnekokemuksensa. Tätähän me ei voida kysyä eläimiltä, ja sen vuoksi me joudutaan käyttämään jotain
muita menetelmiä. Ja yksi on tietysti tämmöinen käyttäytymisen tulkitseminen, eli jos menee kotiin ja koira hyppii ja paljon tulee vastaan, niin me ajatellaan, että se on iloinen. Mutta nyt on niin, että erilaiset tunteet tai erilainen syy voi aiheuttaa samanlaisen käyttäytymisen, niin se ei sinänsä ole niin kuin kauhean varma menetelmä. Eli jos ihminen kotona vaikka istahtaa itkien sängylle ja koira ei ole koskaan nähnyt tällaista, niin se varmasti saattaa mennä tämän omistajansa luokse, mutta meillä ei ole niin kuin varmaa tietoa, että meneekö se esimerkiksi tavallaan lohduttamaan sitä omistajaansa, eli siinä on tämmöinen empatia mukana, vai onko se niin, että se koira säikähtää sitä, että nyt omistaja täysin niin kuin poikkeavalla tavalla käyttäytyy ja menee sen vuoksi sitten tutkimaan, mistä on kyse. Eli käyttäytymistä käytetään eläinten tunteiden tutkimuksessa, mutta se ei ole aina kauhean luotettava. Sitten on erilaiset fysiologiset mittaukset. Me on itse käytetty tai mitataan sykettä ja sykevälivaihtelua ja verenpaine ja kaikki tällaiset on myös tietysti mahdollisia mitata. Mutta sekin me kyetään tällä hetkellä niin kun erottamaan tunteen voimakkuus, eli se intensiteetti, että onko niin kun tunnetta vähän vai onko tunnetta paljon, mutta tällä hetkellä me ei näistä fysiologisista muuttujista kyetä sanomaan, että onko se positiivinen tunne vai negatiivinen tunne. Me itse asiassa työskennellään juuri sen kanssa, ja meillä on yksi aineisto jo koottuna, ja toivotaan, että joskus kyettäisiin sitä saamaan tämä asia selville, eli mittaamaan eläinten tunteita näin objektiivisesti. Toivottavasti onnistumme, mutta en tiedä. Sitten on tietysti nämä erilaiset aivokuvantamismenetelmät. Toiminnallinen magneettikuvaus on sellainen, joka siis reaaliajassa näyttää, mitä aivoissa tapahtuu, ja riippuen sitten, mitkä kohdat aivoissa aktivoituvat, niin sen perusteella voidaan sitten arvioida, että minkälainen tunnetila on ollut. Näitä ei ole oikeastaan paljon tehty eläimillä, koska menetelmä on hyvin vaativa, mutta se on niin kuin mahdollisuus. Ja sitten on tämmöiset kognitiiviset tutkimukset, joita mun omassa tutkimusryhmässä on tehty. Eli me käytetään katseen seurantaa semmoisena tapana yrittää selvittää, mitä se koira ajattelee. Ja näitä samoja tutkimuksia on tehty ihmisillä paljon, ja se on tämmöinen täysin kajoamaton menetelmä. Koirat katsoo läppäriltä kuvia, joita me näytämme niille, ja sitten siellä on semmoinen infrapunakamera, joka rekisteröi niiden silmien liikkeet. No, tässä on meidän yhdestä tutkimuksesta tuloksia. Tämä on siitä, että minkä me lähdettiin juuri sen vuoksi, että ihmisten tunnetutkimus perustuu kasvoihin, niin me lähdettiin tavallaan ihmistutkimuksen menetelmiä sitten soveltamaan koiriin. Ja nyt sitten täällä ylhäällä vasemmalla, siinä on koiran, se näyttää suoraan, miten koirat ovat tätä koirakuvaa katsoneet. Ja mitä suurempi tuommoinen ympyrä siinä on, niin sitä kauemmin se katse on pysähtynyt siihen samaan kohtaan. Ja sitten siellä on semmoiset pienet viivat eri suuntiin, niin on niitä semmoisia siirtymäuria, mistä katse on siirtynyt sitten toiseen paikkaan. Mutta tämän tutkimuksen perusteella me sitten todettiin, että itse asiassa koirat katsovat mieluiten kasvoja, kaikkein mielukkaimmin toisen koiran kasvoja, ja sitten seuraavaksi mieluiten ihmisen kasvoja. Ja vähemmän ne oli kiinnostuneita sitten jostain lelujen kuvista tai abstrakteista kuvioista. Tämä on itse asiassa samankaltaisesta tutkimusasetelmasta. Nyt tämä tulos on esitetty vähän eri tavalla, ne on tuommoisina väriläiskinä. Siinä on tutkittu ihan vasemmalla niin kuin tämmöiset neutraalit kasvojen ilmeet, koiran ja ihmisen kasvot. Sitten siinä on keskellä miellyttävät kasvot ja oikealla puolella on sitten tämmöiset vihaiset, aggressiiviset kasvot. Ja tässä nyt sitten nämä väriläiskät tarkoittaa juuri sitä, että siellä missä on nuo punaiset siihen kohdat, niihin koira on katsonut kaikkein pisimpään ja sitten niihin keltaisen pikkasen vähemmän ja vihreisiin sitten vielä vähemmän. Ja tässä on nyt niin kuin oleellista se, että koirat
katsoo kasvoja, niin ne katsoo ihan samalla tavalla kuin ihmiset. Muissa tutkimuksissa ihmisiltä on todettu se. Katsovat silmiä, nenän ja suun aluetta, eli kasvon sisäosia. Sitten poikkeuksena on oikeastaan toi oikealla ylhäällä aggressiivisen koiran kuva, jossa koira on katsonut hampaita. Ja sehän on niin kuin evolutiivisesti hyvin järkevää, koska koirat ilmaisevat tämmöistä aggressiota sillä, että ne vetää huulet ylös ja näyttää noita eptuhampaita. Mutta tällä tavalla me voidaan niin kuin vähän tarkemmin, ja tämä on siinä mielessä objektiivinen tutkimusmenetelmä, että kone mittaa kaikkea, me ei tarvitse arvailla mitään. No, mitä tunteita eläimille sitten nykykäsityksen mukaan on, niin eläimillä on nämä perustunteet, joita on ilo, eli positiivinen, ja sitten nämä, voisiko sanoa, negatiiviset, suru, pelko, viha, inho, ja yhden koulukunnan mukaan, että perustunteita on myös hämmästys, ja eläimillä on tietysti myös tämä hämmästys todettu. Eli ainakin nämä tunteet on eläimillä ja nyt sitten näillä koirilla, joita mekin on tutkittu. Mutta sitten on olemassa tämmöisiä niin sanottuja sekundaarisia tunteita, jotka on niin kuin jonkin verran vaativat monimutkaisempaa ajatusta ja ajattelukykyä. Ja ne lähtee oikeastaan siitä, että yksilöllä, joka kykenee näihin tunteisiin, niin hänellä pitäisi olla tietoisuus itsestään, eli tämmöinen mielen teoria on tässä mukana. Ja nykyisen tämänhetkisen käsityksen mukaisesti ainoastaan ihmiset ja muut kädelliset, eli apinat on niin kehittyneitä, että kykenevät tämmöisiin sekundaarisiin tunteisiin, joita on nyt sitten just tämä esimerkiksi kateus ja syyllisyys ja häpeä ja mustasukkaisuus. Eli se, kun omistajat menee kotiin ja koira on pudottanut jonkun astian lattialle ja sitten ihmiset sanoo, että se oli niin syyllisen näköinen, kun he menivät kotiin, mutta tämänhetkeisen käsityksen mukaan koirat eivät kykene tuntemaan syyllisyyttä. Mä korostan koko ajan sitä, että tämänhetkisen käsityksen mukaan, koska voi olla, että tämä tieto joskus muuttuu. Eli kiitos.